huono asiakkaan tunnistaa siitä, että se ei oikeastaan tiedä itsekään, mitä se haluaa logistiikkayritykseltä. Tietää, että se tarvitsee pakettipalveluita tai lava- ja rahtipalveluita, mutta se ei tiedä millaisia ja minne päin. Niillä on oma kasetti aika levällään. Ja hyvä diilihän kääntyy huonoksi siinä vaiheessa, kun isompi kokonaisuus lähtee hintaneuvotteluihin ja vaatii hintoja alas ja tarkoittaa yleensä yrityksellekin myös paljon mietintää, että missä pitää karsia ja mitä palvelua voidaan uudella hinnalla mahdollisesti toimittaa. Kaikki liikevaihto tai liikevaihdon kasvattaminen ei ole välttämättä järkevää. Esimerkiksi meidän kaltaisellakin yrityksellä, kun ei ole jokaista ajoneuvoa varusteltu tiettyjä asiakkaiden tarpeisiin, niin se on aika iso kustannus siinä vaiheessa, kun lähdetään miettimään tietynlaisia kodinrakenteita tai muita tämmöisiä vaatimuksia, mitä asiakas osaa esittää tarjouspyyntövaiheessa, ja sen takia niitä joutuu myös karsimaan. Jos kumminkin päättää mennä liikevaihtoon edellä ja tahtoo vaan liikevaihdon kasvua, eikä välttämättä ajattele sitä ihan kokonaisbisneksen kannalta, niin siinä pitää kumminkin huomioida kalustohankinnat, rekrytoinnit, uusia kuljettajia, niitä tarvitaan, ja sitten loppujen lopuksi pitkä sopimus tietysti asiakkaan kanssa. Se on ikävää investoida kalustoon ja todetakin 2 vuoden päästä, että tämä ei olekaan meidän juttu ja asiakas nostaa kytkintä.